Terve, tervetuloa Kainuun korpielämään. Ja nyt on tässä kaseen kanssa touhuttaa, niin pitäis vähän lunta puske, kun minä tuolta vedän, niin puske pois. Ruoja on tullut aika paljon, niin ruvettapa ottamaan tällä pois, niin että se paremmin se lähtee, kun työtellään. Tästä päästä ei muuta kuin pannaan kaseen vain työntelemään. Aika lailla tuiskuttanut on. Kyllä se nyt näyttää, että sitä lunta tulloo. Se joka päivä näin paljon tulloo, niin sitähän on jonkun ajan päästä hirveä. Osa on tuiskuttanut, että työnnellä tällä etukauhalla, kun tuolta vedettää, niin tässä kun ei oikein pysty lingolla työntämään minnekästä, niin minä olen aina tällä vetänyt puskulevyillä näitä. Siitä vain. Kaseen raukka koettaa nyt äkistä. Rupeaa kinokkolemaan kohta lunta. Eihän paljon vielä ole, mutta kasoja. Siitä ne rupeaa kertyä. Niin pakkasta on jotta 5 astetta oli tänä aamuna. Mutta eilenhän sitä oli vaikka kuinka paljon. Aamuisella oli 30 oli tuolla matkan varrella, kun Sotkamo ajoi. Mutta eli Mainuvalla se taisi sitä kaikista pakkasinta olla. Mainuvalaiset tarvitsee vähän pakkasta. No, tarkenno. Joo, siitä sitä pitää vain koetto työnnellä. No niin. Nyt se jo rupeaa näyttämään hyvää. Vielä tuosta. Pitää nyt lingolla siistiä sitten. Saadaan linko käännettyä tänne. Rattori tänne päin, että ei kameraan pörhistele kovin paljon. Tuuleksi kyllä aika lailla tuiskuttaa. Mitenhän se tästä sitten lähtee tänne? Jospa se ei työntäisi kovin pahalta. Kameraa tarkoitan. Sitä rupeaa tässä tää touhua piissomaan tällä korvessa. Aina tässä tämmösiä välitöitä. Otettavasti tuosta. No niin. Ihan passo kameroa. Siitä se lumi pölisi. Tänä enimpiä ottaa tänään vähän näkyistä tuiskuttavan lisseen. Siihenpähän se sitten sopii. Oli sitä taas varmaan. Palikohan olisi? Joku 15 senttiä oli taas tai enempi. Oli tänään aamuna, mihin koti on tuiskuttanut. Joo,
joo, kyllä siinä nyt se pitäis piästä. Pannaanpa tuota linko pois päältä ja kase pistetään tuonne talliin leppäämään. Ei sitä mahotonta kaselle kappas. Kohtuus kaikissa. Joo, sinnepähän se pitää laittaa. No niin, siinäpä se kase nyt on. Tää vähäksi aikaa itse käymään, että kerkin jää kassaa tuo lämpötila. On se kylmän tuntone on tuo tuuli kyllä. Koko ajan se rättyyttää tuota ohutta lunta. Näpä vähän tuo kameroon tänne. Kase siinä vielä jyrrejää. Muutama minuuttia pitää käyttää. Se jäähyttää koneetta. Saattaa vaikka kiinni leikata, jos tuota äkkiä sammuttaa. Joo. Komia on luonto nyt, kun on tuota lunta. Että tuota, mukava kateella, mutta tuota. Ja nyt ei tuo hirveen pakka. Nyt on varmaan laohtunut. Että opi olla joku 3-4 asti. Ei tässä muuta kuin hyvää päivän jatkoa kaikille ja kiitoksia, kun olette katsoneet meidän videota ja tykänneet ja laittaneet viestiä ja tilanneet kanavia ja olitte live-lähetyksessä ja vaikka mitä. Ei muuta kuin hei hei!